Mun työpäivä koostuu tuulimyllyjen huoltamisesta ja korjaamisesta ja se tehdään työparin kanssa aina, että yksi ei tarvitse ikään tehdä. Parasta mun työssä on työkaverit ja työyhteisö ja työtehtävät myllyssä, jotka on todella vaihtelevia ja päivät erilaisia. Tälle alalle kannattaa hakeutua ja kouluttautua, koska tämä on tosi kasvava ala. Täältä vaikka ei välttämättä teknikkona olisi loppuelämää, niin varmasti on muita mahdollisuuksia samalla alalla. Että tuulivoima-alalla kyllä löytyy tekemistä useista eri työtehtävistä ja niitä uusia työtehtäviä tulee koko ajan lisää.